piilosta Alapihan kartanolla ja mukana on Vilho, Tuukka, Tino, Peetu ja Milo. No niin, nyt. Ko, ne, vi, se, 8, 9, 10, 5. Tämä video kuuluu ehdottomasti älä tee kotona kategoriaan, koska nyt kun mä katon tätä, mä näen, että noi on päässyt aika hulluihin piiloihin. Milo oli löytäni itensä ullakon katon rajaan, Vilho joidenkin talvivaatteiden taakse ja Tino ja Tuukka, jonnekin ihmeen paikkaan minne mäkään en päässyt. Taveri intens. Tiedätkö? Mä tiedän, täällä on jotain tyyppejä. Hei, missä? Äijä on siellä katorajassa. Sori huonosta kuvaamisesta. Mitä? Apua. Mistä tänne saa valot? Missä? Siis miten... Mä tiedän, että sä oot siellä, kuka sä nyt ootkaan. Miten sä olet päässyt tonne? Okei, Tuukka, mä tiedän, että sä oot siellä. Miten? Höyhä. Miten? Okei. Anteeksi. Miten te ootte... Joku on nyt tuolla, Tuukka tuolla katorajassa. Te ootte molemmat siellä katorajassa. Joo. Mitä? Joo, mä tiedän, että sä oot siellä. Hengissä. Tarvii valoa tänne. Flashlightti päälle. Aha. Tää on erittäin kiva. Mä näen sut. Siinä on Milo, näkyy kamerassa. Ai Milo, otat sen. Ei ihan oikeesti. Mä meinasin mennä Ota kamera. Siis niinku oikeesti. Liikahti oikeesti. Tää liikahti tää lauta silleen niinku Ei perhana. Mitä? Älä liikuta, liikuta. Mä näytän niin oudolta tässä kamerassa. Noniin. Hei, oot sä löytänyt ketään muuta? Mä oon tuolla katorajassa, mä en tiedä miten. En mäkään. Siis oikeesti tää on niin laho, kun tää liikkuu tää. Sori, nyt ei näky vielä. Nyt näkyy jotain. Siis tämmöiseen mestaan oli päässyt Milo. Mitä vitsiä? Miten sä pääsit tonne? Mä rappusin. Ui vitsi, mä meinaan kaatua nyt. Mä ehkä... Ei oo! Oot säkin löytänyt ketään muuta? En oo. Ei oo kukaan Hei. Ei oo kukaan muu löytänyt kuin mä! Pääsit sieltäkään tänne. Pääsen. Haistakaa. Mä tuun tätä reittiä. Sä et... Ui juman. Mitä ette
Pakko sitä on koisu. Et sä pääse missään, me tullaan mieluummin Oh, nyt alas. hitto turpa kiinni, mä katoin nyt. Me tullaan alas. Tulkaa. Siinä on eestä. No mennään me sitten kaikki 4. Mennään meneille sitten tonne seikkailemaan. Miksei 5? No kun Tino ei halua tulla pois. Aloitetaan alusta, että vedetään koko kylää piilosta. Sillä on tulossa. Se on tulossa. Vedetäänkö nyt nopeasti Rune? Ei. Siinä kestää 3-4 tuntia. Ah. Eikä meillä edes oo kaikki Siis miten mukaan sinne on päästy? No mä voin näyttää kun mä tuun pois. Joo, näytä. Ja sitten... Pieni aika hyppäys nopea. Sori kaikki, osa meidän videomateriaaleista loppu kesken, mutta Milo löytyi eka, sitten Tino et Tuukka, jotka oli joukkue ja lopuksi Vilho, eli voittaja oli Vilho, mut ei me sen enempää kuitenkaan juhlittu, eli ei jäänyt hirveästi pois. Ei mitään hajua mitä noi kundit alkaa kohta tekee. Tää täs on Milo, meidän editoija, ja sekin oli tässä piilosta videossa. Vilho menee. Vilho, mä tuun sinne seuraksi. Mikä? No se siellä ylhäällä sitä lattia. Kiitti kun katoitte. Muistakaa tilata, kommentoida mitä haluatte ja aini, tykätä videosta. Se oo moro.